Moikka! Nyt kesän alussa saatiin uuden kellomerkin edustus Suomeen, kun kellomessulla käynyt norjalainen Desanders Horology sai edustuksen Kultasentteriltä. Tuo kellomessulla nähty Desandersin Voyage-mallisto, se oli GMT-kello ja se oli sen verran näyttävä, että mä kysyin, saisinko minä tälle kanavalle tutustuttavaksi. Ja mä sen sain. Näiden kelloboksit oli myös hintaluokassaan sen verran näyttävät, että ajattelin, että tehdään pikainen unboxingi musiikin parissa. Tällä videolla ei turhia höpinöitä, lätinöitä. Palataan täydellä esittelyllä sitten tulevilla videoilla, mutta nyt mennään suoraan unboxaukseen.